Me ollaan Kajon YouTube-tiimi. Noni, täällä ollaan Evon leirialueella. Paikassa, mihin Kajokin tulee asettumaan. Aika tyhjältä näyttää. Ollaan nyt tässä pääsuoralla. Mutta sitten leirin tulle, niin tää tulee täyttymään teltoista ja kunnan partiokarnevaalimeiningistä. Vähän niinku partiofestareista. Me tultiin nyt tänne YouTube-porukalla fiilistelee tulevaa leiriä, nauttimaan tästä upeasta kevät säästä. Ja me halutaan myös kertoa teille tällä videolla, mitä on odotettavissa leiriltä, minkälainen tämä alue on ja mitä kannattaa ottaa huomioon, kun tulee leirille. Lähdetään kuule katsoa meidän leiripaikka tuolta ja rakentaa meidän omaa yhden yön leiripaikkaa. Kiva, että tulitte seuraamaan tätä videoa. Toivottavasti saat tästä runsaasti tietoa, mitä on odotettavissa leiriltä. Tira, minkälaisissa teltoissa teidän lippukunnassa nukutaan suurleireillä tai yleensäkin kesäleireillä? Yleensä meidän lippukunta nukkuu sellaisissa jamboree-teltoissa, missä on vähän niin kuin kaksi sellaista tämän näköistä telttaa, mutta vastakkain ja sitten siinä on se keskitila. Aa, kupoliteltoissa kuitenkin, mutta siis semmoisissa perheteltoissa? Joo, me kutsutaan niitä jamboree-teltoiksi. Okei. Tässä on niinku next level jamboree-teltta tuollais. Se on niinku oikealta jamboreelta. Niin, varo vaan, siinä on ihan logokin. Jokaisessa lippukunnassa nukutaan vähän erilaisissa majoitteissa. Lippukuntaleireillä ja suurleireillä. Meidän lippukunnassa yövytään aina puolijoukkueteltoissa. Toisissa lippukunnissa nukutaan tämmöisissä kupoliteltoissa, pienemmissä ja isommissa. Saa nähdä, miltä näyttää sitten Kajon leirialue. Näinkin voi käydä. Telttakepit. Niitä ei kannata jättää kotiin. Onneksi meillä on toisia telttoja, missä me ehkä hyväksytään sut nukkumaan meidän kanssa. Okei. Okay. Kiitos. Onko hyttysiä jo? Kauan. Jätitkö hyttysmyrkyn kotiin? No jätin, kun luulin, että sitä tarvii vasta kesällä. Kyllä mä suosittelen, että ottakaa hyttysmyrkkyä ja paljon mukaan. Joo. Meidän leiri. Kaksi kupolitelttaa. Kaksi riippumattoa. Nyt saa kaikki valita, missä nukkuu, mutta leirillä lippukunta hoitaa yleensä leiriläisille majoitteet. Ne on joko isoja kupoliteltoja, puolijoukkuetelttoja tai mitä ikinä lippukunta on hankkinutkaan leiriläisille. Riippumattoikin varmaan saattaa mukaan. Aika monet tykkää päivällä lojuu riippumatossa, kun on vapaa-aika. Mutta jos majoittuminen, yöpyminen epäilyttää, niin kannattaa kysyä omalta johtajalta, että miten omassa lippukunnassa toimitaan ja mitä on hyvä ottaa mukaan. Se mikä on muuten ihana leiriluksusta on oma tyyny. Tyyny voi olla ilmatäytteinen tai sitten toinen hyvä vinkki on ottaa kotoa ihan puuvilla tyynyliina ja tunkea tänne vaatteet. Niin mä kokeilen vähän tätä yhdistelmää. Mä laitan ehkä ilmatäytteisen ja sitten puuvillaisen siihen päälle. Huh?
Mitkä? Siis mitkä? Johnny Deppit. Tai Leonardo DiCapriot. Tai mikä tahansa miesnäyttelijän nimi. Mistä se nyt tähän joku? Toi! Eli siis meidän lippukunnassa elukat, mutta mä kutsun näitä millä tahansa ekana mieleen juolahtavalla miesjulkimon nimellä. Ja meidän lippukunnassa nämä on hoksot. Mitkä? Hoksot. Hoksot? Hoksottimet tai hauenleuka. No elukat nämä oli kyllä meidän lippukunnassa. Mitkäs nämä on teillä? Ihan vaan joskus pihdit vaan. Ei meillä ole mitään hauskaa nimeä tolle. Näillä on yleensä aika monta nimitystä kaikilla. Et jos mä pyydän minkä tahansa miesnäyttelijän nimeä huudan täällä, niin tiedätte, että haen elukoita. No niin. Vaikka niiden nimi onkin hoksot. Ruokamme on valmis. Vähän limeä päälle, tuoretta limeä ja korianderia ja ai että. Ihan välttämättä näin hienoja luksusannoksia ei tule saamaan leirillä, mutta kyllä mä uskon meidän muonittajiin vahvasti. Huomenta! Huomenta! Kuinkas nukutti? Ihan hyvin. Ollaan heräilty. Joo. Vähän vilakka aamu. Aina makuupussissa nouseminen ei ole niin kivaa, kun jos siellä on niin mukava lämmin ja ulkona vähän viileempi. Sit vaan pitää nousta ja alkaa pukea. Kyllä siinä sitten lämmin tulee. Makupussinkin voi jättää nyt tuulettumaan tähän aamupala-ajaksi. Sitten lähdetään tutkimaan vähän leirialuetta. Se oli semmonen ruokahetki. Ei ehkä ihan tommosia aamiaisia tosiaan leirillä. Leirillä yleensä on jonkunnäköistä puuroa, leipää, joskus ehkä muroja tai jotain vastaavaa. Mutta ruokailuvälineistä sen verran, että kantsii olla retkeilyruokavälineet. Kangaspussi, mielellään sellainen minkä saa kiinni. Tää on nyt tämmönen aukinainen, koska mun toinen ruokapussi on pesussa. Ja sit on ihan hyvä olla jonkun näköinen kuivausrätti, että tiskien jälkeen saa kuivattua välineet ja kangaspussi. Kangaspussi hengittää, niin tää on hyvä. Mites leirillä? Kokataanko me samalla tavalla itse vai miten se menee? Ei me kokata leirillä. Leirillä on 6 alaleiriä ja kullakin alaleirillä on oma keittiö. Eli sieltä saa, me syödään se leirillä 4 kertaa päivässä, aamupala, lounas, päivällinen ja iltapala, mutta siellä syödään, niin meidän ei tarvitse tehdä ruokaa. Me saadaan ruoka sieltä. Ruoka tulee valmiina leirille, niin uskon, että on erittäin hyvää. Nyt on leiri purettu. Mitäs nyt? No nyt lähdetään katsomaan leirialuetta vähän enemmän. Leirialuehan on todella iso, joten nyt koska meillä on 40 minuuttia aikaa, niin me kierretään tää kokonaan autolla. Tulkaa mukaan. Me ollaan nyt siis täällä eteläpäässä leirialuetta, niin lähdetään käymään katsoa, että missä on rantasaunat ja uimapaikka. Tässä. Tässä on ainakin ollut. Muun muassa johtajatulilla leirisuihkut. Siihen rakennetaan semmoset pressuille, sit siellä on pidesuihkut ja
toivotaan. Toivotaan, että on lämmintä vettä suihkussa. Mutta ei välttämättä ole, se saattaa olla kylmää. Ylinen Rautjärvi. Tässä uidaan leirillä. On muuten kylmää vielä. No niin. Nyt ollaan taas leiri suoralla. Niin kuin sanoinkin, että tähän tulee sitten aika paljon kaiken maailman kahviloita, telttoja, kaikki semmosia yleisiä hengailupaikkoja. Tuolla on yksi tie, joka poikkaa se leirialueen. Tuolta tullaan leirialueelle. Ja tuolla on sitten leirin tämmönen vähän niinku pääporttipiste, mikä no ei se portti ole, mutta se on tuommoinen, mikä tuo on? Lava. Ei se on lava. Se on joku. Maamerkki. Tuolla on muuten tätä yksi esiintymislava. Olisiko toi nyt se päälava? Evon alueella on paljon näitä valmiita rakennelmia sen takia, koska tää on haluttu järjestää tämmöseksi niinku partiolaisten isommaksi leirialueeksi. Ja täältä on kehitetty yli 10 vuotta. Täällä on infraa ja vesipisteitä ja kaikkea. Tulevan leirimme ydin. Se on tässä. Tässä taas sitten on toinen järvi. Mikä sen nimi nyt oli taas? Pitkänniemen järvi. Pitkänniemen järvi. Sekin on hieno.